Oli pakko kysyä niitä, mikä tää on viimeinen soitto, koska mulla se on C-duuri, eli tämmönen. Niin sillä se on C-kvintti. Vittu me ollaan niin. Me on vitu hämmentynyt. Älä mene kysymään, soiton vaan. Ei mene hämmennyksiin päin. Muosikoodikeskustelu ollenkaan. No ei yleensä ole puuttunutkaan. Hei, teet on mukavasti täällä. Kiitos siitä. Hyvä. Harmi vaan, että olette niin vitun ruman näköisen. Naiset tietenkin, naiset on kauniita, mutta nää ukot vittu oikeesti. Kyllä naiset, minkä takia te pyöritte tän näköistä ukkojakaan? Vittu, tarjolla olisi paljon parempi. Jos minä olisin nainen, niin me kyllä pyörisin ainakin niinku kotitalousuun ukkoja, joka olisi helposti. Me olisi jotain hyvän näköisiä. Noniin, noniin, jatketaan. En tiedä selviäkö seuraavasta biisistä. Jos se selviää, niin Mitri hoitaa. Mitri, unohan kertoa, että meillä on studiossa tämmönen sanonta Karmian kanssa, että kun me ollaan laulunut uusi biisi. Mikä sulla on se samasta sormilla? Kuuntele. Karmillakaan sanonta, eli me äänittäjä tuottaja, joka sanonta, että kun meillä on joku kertosäkki, okei se ei mene ole hirveen hyvin, niin, niin tulee vaan semmonen, okei Mitri pelastaa. Thank you.
No niin, kosa. Aika tekoja on lopetamatta. Järjestäjälle kannapyyntö. On. Vaikka joudutaan. Mä oon vitun pitkä matka Karjalaan tästä, niin jos saas vielä pari pulloa kossuun. Täällä Steve. Hirveen pitkä matka Tampereelle. Tää on ihan vitusti järveitä. Eikä sille nyt oo niin paljon, että on se lasten kossu. Ei, kato, kaikkea tietää tän, kun toi meitä alkoi. Varsinkin, jos naiset menee alkoi ja mies on pyytänyt, että tuokaa puhu kossua, niin nainen tuo sen, missä on se sinitaivassa. Eli 3/2. Ei ole hyvä se. Ihan peruskossu. Siis kannan liito koskekorva. Kiitos. Meillä on nimittäin tuon takahonne sitä sinipäivästä ja me ollaan tällä mitä helvettiä. Ei oo yllätä. We'll be right back.
Oh yeah!